Meillä on tänä päivänä siellä yli 130 videoa ja niillä satoja tuhansia katsojia ja osa näistä katsojista sellaisia, joita emme olisi mitään muuta väylää myöten tavoittaneet. Tarjoamme ainutlaatuista johtavaa teknologiaa, joka pudottaa ympäristökuormitusta ja vähentää asiakkaan polttoainekustannuksia. Lisäksi me huolehdimme näistä laitoksista niiden koko elinkaaren ajan usein 2-30 vuotta. Tähän eivät muut pysty. Viestinnässä pyrimme ottamaan huomioon asiakkaan tarpeet monikanavaisesti. Meillä on tosi hyviä kokemuksia sikäli, että me kun julkaisemme mitä tahansa videoita, niin tietyllä aikaviiveellä me laitamme sen myös YouTubeen. Jotkut laitamme saman tien ja osan sen jälkeen, kun olemme esittäneet ne valikoidulle kohdeyleisöille. Ja meillä on tänä päivänä siellä yli 130 videoa ja niillä satoja tuhansia katsojia ja osa näistä katsojista sellaisia, joita emme olisi mitään muuta väylää myöten tavoittaneet. Toistaiseksi emme ole Instagramiin lähteneet, mutta näkisin, että siellä voisi olla esimerkiksi teasereitä vaikkapa jostakin moottorihuollosta tai animaatio jostakin teknologisesta ratkaisusta. Lisäksi sinne voisi laittaa erilaisia henkilöstökilpailuja, jossa omat väkemme voisi ottaa valokuvia ja videoita annetusta toimeksiannosta. Me itse asiassa jaamme jo tänä päivänä hyvin paljon sisältöä ilmaiseksi ja tästä hyvänä esimerkkinä erilaiset tekniset julkaisut, sidosryhmälehdet, YouTube-videot, joita meillä on yli 130 tänä päivänä omassa kanavassamme. Pyrimme siihen, että ensin jotakin materiaaleja käytetään mahdollisesti kaupallisiin tarkoituksiin, sen jälkeen se jaetaan tehokkaasti ilmaiseksi ja monekanavaisesti. Wärtsilähän oli Suomen ensimmäinen yritys, joka julkisti asiakaslehteensä tablettimuodossa. Olemme olleet siihen tosi tyytyväisiä ja näemme, että tulevaisuudessa kun tämä tablettikäyttöliittymä yhä yleistyy, niin ilman muuta se tulee jossain määrin myös korvaamaan printtilehteä. No, me pyrimme kertomaan tarinoita teknologiasta, me pyrimme kertomaan tarinoita yhteiskuntavastuusta sekä luomaan positiivista työnantajamielikuvaa. Ja kaikille eri kohderyhmille me räätälöimme luonnollisesti sen viestin. Videolla on ilman muuta hyvin tärkeä rooli sisäisessä viestinnässä. Meillä on 18 000 ihmistä eri puolilla maailmaa, jolloin esimerkiksi johdon strategiset viestit pystytään tehokkaasti videolla tuomaan esiin. Ja lisäksi videon kautta olemme pystyneet monistamaan tätä viestintäämme ja sitä kautta tavoittamaan ihan kokonaan uusia kohdeyleisöjä markkinointiviestinnän tarkoitukseen.